Sitten mennään seiväsyppyyn. Mikko Paavola on nostanut rimaan korkeuteen 5.71. Se tarkoittaa hänelle sentin ennätysparannusyritystä. Ensimmäinen yritys 5.71 Paavolalle. Lähestyy kuoppaa ja siitä ponnistusilmoja kohden ja yli menee. Rima pysyy siellä ja Paavola tekee uuden ennätyksen 5.71. Ja hän menee Petri Peltoniemen kanssa, kun Tuomas haluaa näitä tilastoja, aina Suomen kaikkien tilastojakin pälyillä. Hei! Onhan siinä varaa vielä mielettömästi mennä paljon korkeammalta. Pieni kontakti siihen rimaan tulee, mutta hienoa, oikein hienoa. Todella tyylikäs suoritus ja todellakin kaikkien tilastossa nyt jo kuudennella, jaetulla kuudennella sijalla. Leppävaarassa jo Mikko Paavola ja sitten hienoja yrityksiä 5.70 ja sitten tuolla Seiväs Karnevalle Somerolla tärähti ja meni toi Maakon maaginen raja rikki ja nyt jo 5.71. Naisten kuulakisassa toinen kierros käynnissä. Juhansson 17.04 ensimmäisellä työnnöllään ja siitä sitten ruotsalainen seuraava työtö. Ja tosiaan se nuorten EM-pronssi siellä.